No huomenta kuulteseni. Huomenta, huomenta. Sä oot nyt 12 vuotta ollut kohta tuolla valtuustossa. Niin. Ja paljon oot nähnyt varmaan. Kyllä. Ja nyt viime aikoina tämmöinen kestojuttu niin on ollut tämä kaupungin talouden tasapaino. Se on ollut niin kauan kuin minä olen ollut tuolla valtuustossa. Eli 3 valtuustovuotta ja saattaa olla aikaisemminkin. Ei, se on siis toisin sanoen saatu koko aikana oikein kuntoon. No ei hyvinä aikoina eikä huonoina aikoina. Okay. Niin viime aikoina on puhuttanut kovasti tämmöinen Paja 22. Mistä tässä on kysymys? No Paja 22 on Teollisuuskylän tälle Andritz Varkausworks yhtiölle rakennettama halli. Ja nyt Keski-Savon Teollisuuskylä on hakenut Varkauden kaupungilta, itse asiassa on monen kertaan hakenut näitä lainan lykkäyksiä ja pääomittamista sun muuta, että näistä lainoista selvitään. Ja mulla on tässä nyt tämä Varkauden lehden juttu, tämä oli 12.12. tehty tästä. Katsotaan, tarkastan vielä tuon päivämäärän. 13.12. on päivitetty, mutta 12.12. Sari Ristamäki on tämän kirjoittanut, että Paja 22 hankkeen kustannukset yhtiölle ovat liian suuret. Yhtiö on maksanut 2 vuoden aikana vuosien 2023-2024 hankkeen kustannuksia kassavaroista noin 1,68 miljoonaa euroa. Oho, aika summa. Niin, on joo, ja se on 23-24 ajalta. Ja koko aikahan siellä nämä kulut laukkaa ja rahaa pitäisi löytyä jostain. Ja tämä on aiheuttanut yhtiön yleisen maksuvalmiuden heikkenemisen, eikä yhtiöllä ole taloudellisia edellytyksiä maksaa lainaerää. No, miten tämmöisen on sitten päädytty? Niin, tätä mä ajattelin just kysyä, että tämähän ei ole ihan viime aikoina tapahtunut tämä itse päätös. No ei, päätös ei tapahtunut. Tämä oli 2020 meillä tämä asia. Eli ei tämän valtuuston, vaan edellisen valtuuston edellisen valtuuston loppuaikana. Okei. Mistä tästä päätettiin sitä aikana? No se oli mä katson tuon päivämäärän oikein tuolta. Kaupungin hallituksessa se oli 28. elokuuta vuonna 2020. Tämä lainasumman päättäminen. Ja siinähän kävi sillä lailla, että minä vaadin silloin riskikartoitusta ja tuottokulun laskelmaa tämän lainan pohjaksi. No sitähän tietenkin puolettiin. No sitähän ei puoltanut kukaan muu ei pitänyt sitä tarpeellisena, että minä esitin ja kukaan ei kannattanut esitystä ja niin se lähti sitten sellaisenaan valtuustoon tuo. No mitäs siellä valtuustossa sitten No valtuustossahan kävi sillä lailla, että yritin vielä estää tätä hanketta ilman näitä asianmukaisia laskelmia. Ja niinhän siinä sitten kävi, että ainoastaan minä ja toinen perussuomalainen valtuutettu Jorma Tanninen äänestettiin vastaan tuota esitystä. Jätettiin eriävät mielipiteet siitä, mutta kaikki muut on sitä mieltä, että antaa mennä vaan. Niin, eli 23,5 miljoonaa ilman turhia selvityksiä. Juu. Ei riskejä, ei mitään selvityksiä. Ei mitään meille näytetty. Eivät kukaan edes halunnut nähdä niitä.